Hei, se on nyt ensilumen aika kohta puoliin. Itse asiassa tänään jo olin Helsingin keskustassa, niin siellä tuli lunta. Mutta tämä johtaa siihen, että aina kun mä menen Facebookiin, niin Facebook on täynnä. Ei, nyt satoi ensilunta. Eihän, oikeestikko. Ja se pointtihan on tässä, että kun joka ikinen niistä tapahtumista pitää ilmoittaa Facebookissa. Kaikki, nyt on joulu. Okei, kiva tietää, joulu ei ainakaan niin kuin joka ikisellä ihmisellä maapallossa. Asuitko vaikka Jenkeissä tai Afrikassa, sulla on silti joulu. Joulukuu. Tai nyt on kesäkuu. Ei, oikeastikko. Tai sama juttu on, että nyt tuli ensilumi, tai nyt on kylmä, tai nyt sataa, tai nyt paistaa. Ne kaikki pitää ilmoittaa Facebookissa. Vaikka joka ikinen ihminen Suomessa, varsinkin Suomessa, jos puhutaan lumesta, niin tietää sen. Niinku, sä ilmoitat Facebookissa sun kaverille, joka asuu naapurissa, että ei vittu, nyt sataa lunta, kun se kaveri on liian laiska avaakseen ikkunat ja kattoakseen ulos. No ei, et sä kyllä sitä varten, vaan sä haluut niitä tykkäyksiä siihen päälle. Toi ei liittynyt mitenkään asiaa, mutta se on ihan turhaa laittaa niitä Facebook-päivityksiä siitä, että nyt sataa lunta tai nyt on kylmä. Okei, mä oon itekin tehnyt silleen, mä oon miettinyt, että miksi ihmeessä mä oon tehnyt niin? Miksi mä oon oikeasti tehnyt semmoisen päivityksen? Miten se muuttaa, niin kuin muut katsovat, ei vittu, kuin rasittavaa. Että siellä on taas joltain. Kyllä se on sata päivitys, nyt sata lunta. Ja sitten kaikki tekee sen joka vuosi. Jouluaatto on hyvää. Tai niinku se, että nyt on uusi vuosi. Niin pitääkö se ilmoittaa joka... Okei, onhan se ihan kiva ilmoittaa hyvää uutta vuotta tai nyt on uusi vuosi Facebookissa. Mut kun niitä päivityksiä on 100 000 siellä, että nyt on uusi vuosi. Ei oikeestikko. Mukava kuulla tämä asia sinultakin. En ainakaan kuullut sitä äsken Janilta, Pertiltä, Kalleilta, Toivolta, Sanjalta ja Siialta. Mutta tämä johtaa siihen, että mitä Facebookin oikeasti kuuluisi sitten laittaa. Mihin Facebook on tarkoitettu? No mä itse käytän Facebookia siihen, mä ilmoitan, jos mun elämässä oikeasti tapahtuu jotain. Mä ilmoitan kaiken myös mielestä kameralla, mutta mä ilmoitan ne myös Facebookista. Yli kaikkein turhimmat mä käyn kaupassa. Tämäkin on just kyllä juttu nää... Mutta toi tuo myös siihen asiaan, että kun kaikki ilmoittaa just sen, että mä käyn kaupassa. Ketä kiinnostaa? Oikeesti. Mä ymmärrän, jos se on joku ihmeellinen kauppareissu, mut kun Facebook, siellä ei tarvii jakaa kaikkea, se ei oo päiväkirja. Sinne ei jaata, että nyt mä menen nukkumaan. Sinne jaata, jos jotain mielenkiintoista. Okei, mä en voi tietenkään määritellä, että kuka sinne jakaa mitä, mutta kun se idea nyt olisi, että sinne jaataan mielenkiintoista tavaraa tyyliin. Kävin tänään HIFKin pelissä, HIFKin häisyisi bla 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 bla. Tai toisin. Mut ei, mä kävin kaupas, kusel, paskalla, kävin nukkumaan, tällaista. Jos sä teet jotain mielenkiintoista, niin sä voit jakaa sen. Mun mielestä on tosi ärsyttävää nähdä, kun siellä ystävällä kävin kaupassa, ja sit siinä on 100 000 500. Ei vitsi, oikeesti mäkin kävin kaupassa. Eihän mäkin kävin kaupassa niinku 365 kertaa vuodessa. Mä ei jumalaa. Mutta se on vaan mä. Se on vaan mä, en tiedä. Mitä te katsojat siellä mietitte näistä tapahtumista, mutta... Sitten mä lopuksi tähän vielä ilmoittelen tähän, että 26.9. on tapahtumassa Espoo Miitti. Ampurulaa järjestää sen sellossa ja mä ajattelin kutsua kaikki mun katsojat sinne tapahtumaan minun seurakseni. Sinne minua katselemaan. Ei toko sitä niin itse hyvässä. Mun kanssa hengailemaan ja Ampun kanssa hengailemaan ja kaikkia muuta sinne onkaan tulossa. Ei mulla muuta kuin aivan loistavaa päivän jatkoa teille kaikille ja muistakahan tulla 26.9. Ei kun 9. Mitä mä selitän? Nyt on 26.10. tässä kuussa. Ei viime kuussa, me ei mennä ajasta taaksepäin. Vaan 26.10. muistakahan tulla selloon. Oliko se kello 15.00? Mä laitan tarkemmat tiedot tonne descriptioniin tai tähän ruudulle jommankumman. Ja loppujen lopuksi muistahan jättää videon tykkäys.
käy tsekkaa mun niin, jos sä haluat tietää enemmän näistä miittitapahtumista, käy tsekkaa mun Twitteri ja Facebook. Twitteri löytää, Twitteri mä enemmän päivitän. Käykää katsoa Twitteristä semmonen kuin www.twitter.com/datafication. Linkit löytyy descriptionista. Ei mulla muuta kuin moro. Sori, että oli vähän sekavaa video, mutta ei voi mitään. Mä oon vähän sekavampi jätkä. That shit don't matter.